Mikko Oivanen, toinen ottelu Venezuelassa takana ja mieli on varmasti aika paljon parempi kuin ekan pelin jälkeen. Joo, tietysti se tämmöisen yleisön edessä vieraskentällä tosi mukava voittaa tämmöinen kokeneempi porukka, mitä itse ollaan. No mitkä oli sitten ne syyt, minkä takia Suomi tänään oli niin paljon parempi kuin Venezuela? No tänään tehtiin paljon vähemmän tyhmiä virheitä, mitä eilen, ja oma peli kuitenkin kulki paremmin. No miten Venezuelan peli sitten verrattuna tuohon ensimmäiseen? Ne pelasivat oikeastaan jolla samalla lailla, mutta tänään meillä oli parempi syöttö, ja ne päässyt pelaamaan keskihyökkäystä niin paljon, niin oli helpommin pelata laitoja vastaan. 2-0 luvuista kolmanteen erää, kolmannessa erässäkin homma oli ihan hyvällä mallilla, kunnes sitten yksi syöttövuoro, joka vei erän tavallaan Venezuelalla. Ei tullut kuitenkaan hätäjoukkueella käteen. Ei tullut. Tiedettiin, että homma ihan omissa käsissä, että pelataan oma rentopeli, niin se riittää kyllä täällä. Entä sitten Joni Markkula pelaa nyt passarina Mikko Esko ollessa pois. Minkälaisen arvosanan tänään annat passarille 3-1 voiton jälkeen? Tänään Joni pelasi kyllä hyvän pelin, että ei tietysti kymppiä voi antaa, mutta sen 8-9 väliin pistetään, niin siitä on hyvä sitten parantaa vielä brasseja varten. Kuinka tärkeä juttu tämä oli tämä voitto nyt ajatellen tulevia Brasilia-otteluita ensi viikolla? On, tämä on tosi tärkeää, että pääsee sinne pelaamaan paremmalla itseluottamuksella ja sitten tietysti lopullista sijoitusta ajatellen, niin tosi tärkeää tämä voitto. No mitä Mikko Oivanen sanot sitten puolesta omasta pelistä tänään vähän yli 20 pistettä? No, paljon parempi mikä eilen, että ei tullut lainkaan niin paljon tyhmiä virheitä. Tietysti loppu jäi vähän harmittaa, mutta kun voitettiin, niin turhaan niitä miettiä.